niin kunnollisen simpukakeiton valmistamiseksi tarvitaan astia ja puukko. Sen jälkeen siirrytään tuonne rantaan. Hyvät katsojat, sarjamme viime osassa esittelimme, kuinka tehdään tuo herkullinen haisoppa. Ja nyt näytämme, kuinka tehdään simpukkakeitto aidoista luonnon antimista. Simpukat hankitaan tällaisesta kuopasta näin. Täällä ne vedessä ryömivät ja sitten valitaan tämmöiset isommat ja herkullisimmat yksilöt, mitä täältä löytyy. No, tuossa meillä on jo muutama kappale kerättynä. Ja nyt näytämme sitten, kuinka tämä nimittäin täytyy avata tämä. Ja tämä avaaminen tapahtuu siis seuraavaan tapaan. Puukolla törkkäisi metsältä. Niin, itse asiassa en ole juuri tämän tyyppisiä avannut, mutta kehittelin tähän erityiseen erääseen toiseen simpukkatyytiin tällaisen menetelmän. Otetaan toinen simpukka käteessä, vedetään puukko tosta. Noin, niin kuin näemme, ja se aukeaa. Sen jälkeen vaan kaivamme tämän töhkän tätä ulos. Nyt se on aivan hiekassa perkele, mutta tähän ei mitään. Puhtaasti kaivamme tämän töhkän tätä ulos ja pistämme sen sitten pataan. Näin. Tämä kaivaminen tapahtuu siis niin kuin tältä selkäpuolelta on näitä vahvat hiukset, pannaan poikki näin. Molemmilta puolilta. Ja tässähän se on sitten kädessämme herkullinen suori kasa. Näin. Aikalaiset sammakoisia syövät näitä myöskin raakoina, mutta en minä kyllä. Tämä on kyllä aika hyvin raaka. Nämä nimenomaan nämä näin. Nyt on kuulemma näissä on kuulemma ympäristömyrkkyjä, mutta rohkeat miehet eivät yleensä tämmöisistä akkojen hötkötyksistä välitä, vaan rohkeasti vain raapivat ruuat. Nämä elukat ovat luultavasti nimeltään butter clams. Niin kuin voi jotain kotiloita, simpkoita. Asiaan tarkemmin perehtymätön maallikko voisi luulla, että nämä ovat nämä isommat syvemmällä, mutta ei ole, vaan kaikki ovat suurin piirtein samalla syvyydellä, noin 15 syvyydellä. Näin se yrittää nopeasti panna nyt tuon turpansa kiinni. Tämän jälkeen jätetään nämä saalistuksen jäljet tuonne rantsuun siivoamatta ja käytetään tämä pata merivedellä. Ja siirrytään rannasta keittiön puolelle.
keittiössä tämä sähköhela sytytään nopealla käsiliikkeellä. Noin, ja sen jälkeen sijoitetaan pata tulelle. Noin. Ja kansi päälle. Ja kahva pois. Sopan kypsyessä voidaan järjestellä kamoja muutenkin, mutta tärkeää on havaita. Ja ei siinä oikeastaan ole mitään tärkeää, mutta on sitten syöminen seuraavaksi. Yleensä jos näissä on näissä siivukassa myrkkyä, siihen kuollaan välittömästi, mutta se on aika niin kuin satunnaista tämä, milloin on myrkkyä, milloin ei, ja yleensä tässä oheisessa radiolaitteessa oleva mieshenkilö selostaa täällä sääkanavalla, jos kyseessä on juuri se vuorokauden tai vuoden aika, jolloin tämä myrkytystodennäköisyys on suurempi. Herkullisen näköistä, aivan kuin suoraan säilykepurkista. Marssukia.